Kiitos ja hyvää iltapäivää myös minun puolestani. Olen tosiaan päivimäki täältä THL ja mun esityksessäni tosiaan tehdään katsaus nyt tähän lihavuusohjelman ensimmäiseen toimintakauteen ja myös sitten siihen, että mitä me ollaan suunniteltu, suunniteltu seuraavalle kaudelle ja joitakin tavo siihen liittyen tietysti tavoitteita ja käytännön esimerkkejä. Nämä lihavuusohjelman päätavoitteet tulikin tuossa jo Erkki Vartiaisen puheenvuorossa esille, eli menen tästä eteenpäin, eteenpäin ja näytän teille, teille nämä <coughs> kaikkia ikäryhmiä koskevat tavoitteet. Eli tämä ohjelma on lähdetty silloin aikanaan 2011-2012 suunnittelemaan sillä tavalla, että on lähdetty miettimään sekä väestölle ikäryhmäkohtaisia tavoitteita, mutta myös toimijoille, eri, eli yhteiskunnan eri toimijoille tavoitteita ja käytännön ehdotuksia, että mitä, mitä voitaisiin tehdä väestön terveyden edistämiseksi ja, ja ö, lihavuuden ehkäisemiseksi. Ja tässä nyt tosiaan on nämä kaikkia ikäryhmiä koskevat tämmöiset päätavoitteet. Me ollaan mietitty myös sitten eri ikäryhmille, esimerkiksi odottaville äideille, lapsiperheille, pienille lapsille. Ää, aikuisväestölle, mutta otin nyt vain tämän, mikä koskee kaikkia ikäryhmiä. Eli tavoitteena tietysti on se, että terveelliset elintavat ää, yleistyisivät ja toisaalta sitten taas ne elintavat, mitkä on haitallisia terveydelle, niin ne vähenisi, kuten tupakointi, alkoholin käyttö ja sitten taas näistä terveellisistä elintavoista tietysti ruoka- ja liikuntatottumukset. Ja sitten se, mikä liittyy tähän terveyden tasa-arvoasiaankin, on myös se, että kaikilla olisi tasapuoliset mahdollisuudet tehdä terveellisiä elintapavalintoja. Eli se olisi mahdollisimman luontevaa, että meidän ympäristö tukisi sitä, että on helppo, helppo valita terveellinen valinta ja, ja terveellisiä elintapoja noudattaa. Sitten päätavoitteena tämä ravitsemussuositusten mukaisesti syövien osuus, joka tietysti liittyy tähän terveellisiin elintapoihin ja samoin liikuntasuositusten toteutuminen. Että meillähän on eri ikäryhmille sekä lapsille, lapsille että aikuisille nämä liikuntasuositukset, niin niiden toteutuminen. Ja sitten tähän liittyen tietysti kuuluu tämä organisaatioiden toimintakulttuurin liikunnallistaminen. Eli se, että pyrittäisiin sekä varhaiskasvatuksessa, kouluissa, työpaikoilla ja monissa muissakin yhteyksissä vähentämään paikallaan oloistumista ja toisaalta lisäämään sitten liikettä. Tosiaan niin tässä ohjelmassa on myös tavoitteita ja käytännön ehdotuksia eri toimijoille. Eli ollaan lähdetty miettimään, että mitä varhaiskasvatuksessa voitaisiin tehdä lasten terveellisten elintapojen tukemiseksi, mitä kouluissa, mitä oppilaitoksissa, työpaikoilla, mikä taas on terveydenhuollon rooli tai äh, vaikka järjestötoiminnan rooli, elinkeinoelämän, median ja mikä on sitten taas meidän tutkijoiden rooli. Ja ollaan laadittu tämmöiset lyhyet tarkistuslistat, eli tämmöiset tsekkauslistat tämän kansallisen ohjelman tavoitteista. Ne löytyy tuolta, on ympyröinyt tuohon meidän lihavuusohjelman nettisivuille, että mistä ne löytyy, ne tar tarkistuslistat. Eli se on helppo tapa katsoa, että onko ne ohjelman päätavoitteet, miten ne toteutuu siinä omassa työssä tai omassa organisaatiossa tai siinä viitekehyksessä, missä, missä toimii. Mutta tosiaan niin tehdään semmoinen pieni katsaus tähän toiminta, ensimmäiseen toimintakauteen. Tässä tämä ohjelma todella niin käynnistyi 2012, suunnittelu aloitettiin jo 2011 ja nyt sitten vuodenvaihteessa päättyi ensimmäinen toimintakausi. Se, mitä mä tästä itse nostasin ja mitä ollaan työryhmässä puhuttu, niin kaikkein eniten nostasin esille on tämä yhteistyö ja verkostoituminen. Eli tavallaan se, mitä, mitä tässä tuli ministeriön puheenvuorossakin, että yhteistyöllä hyvinvointia ja terveyttä, niin yhteistyö on tietysti se yksi keskeinen asia myös. Tässä ohjelmassa me ei voida THLssä kovin paljon vaikuttaa siihen, että mitä tapahtuu esimerkiksi varhaiskasvatuksessa, koulussa tai, tai työpaikoilla. Mutta me voidaan tehdä yhteistyötä eri toimijoiden kanssa ja, ja haastaa ja motivoida muita toimijoita tekemään ehkä siellä omassa organisaatiossaan asioita, jotka edistää väestönterveyttä terveyttä ja, ja tekee ne terveelliset valinnat helpommiksi. Me ollaan tehty yhteistyötä laajasti valtakunnallisten ohjelmien kanssa, kuten esimerkiksi Liikkuva kanssa, josta tänään kuullaan esitys. Sitten nämä kansalliset terveysliikuntaohjelmat, tavoitteita, seurantaindikaattorityötä ja muuta ollaan tehty yhteistyössä. Ja myös muiden alueellisten ohjelmien kanssa. Nuorten akatemialla on oma valintahanke, jossa kehitetään oppilaiden osallisuutta ja sitten mahdollisuuksia tehdä terveellisiä valintoja siellä kouluyhteisössä. Järjestöt ovat olleet mukana tässä työssä ihan alusta saakka. Että silloin kun me suunniteltiin tätä ohjelmaa, niin meillä oli hyvin laajasti täällä THL järjestöjä kuultavana ja keskusteltiin siitä, että mitä järjestöt jo tekevät tämän asian tiimoilta, mitä mahdollisesti voitaisiin tehdä yhdessä ja mikä on se mitä kaikki järjestöt, järjestöt, missä voitaisiin ehkä, mihin voitaisiin kohdentaa vaikka toimintaa. Ja se on poikinut paljon, paljon, hyviä yhteisiä tilaisuuksia ja tapahtumia esimerkiksi Sydänliiton neuvokasperheen kanssa tai liikkuva koulun kanssa tai Valo ryn ilokasvaa liikkuen ohjelman kanssa ja niin edelleen. Eli tässä vaan ihan joitakin mainitakseni myös Martta Liiton kanssa ollaan tehty yhteistyötä apteekkariliiton kanssa. Eli ollaan pyritty verkostoitumaan ja tekemään mahdollisimman laajasti, laajasti yhteistyötä. Koska tietysti se, että meillä olisi samansuuntaiset tavoitteet ja yhteinen viesti myös sitten sinne väestön suuntaan, niin on se tärkeä asia. No, koulutusorganisaatioiden kanssa ollaan tehty yhteistyötä muun muassa sillä tavalla, että, että eri ammattikorkeakoulut ovat ottaneet tämän lihavuusohjelman teemoja opinnäytettyä ja sitten järjestettiin opinnäytettyä kilpailu, joka päättyi tuossa keväällä ja se huomattiin todella hyvin ammattikorkeakouluissa. Eli se tarkoittaa silloin sitä, että, että se on siellä opiskelijoiden, opiskelijoiden mielenkiinnon kohteena ollut ja varmasti myös opetuksessa noussut entistä vahvemmin nämä painonhallintaan, ravitsemukseen ja liikuntaan liittyvät teemat. Ja nyt on tällä hetkellä käynnissä toinen opinnäytetyökilpailu, kilpailu, joka päättyy sitten maaliskuun lopussa, joka on tarkoitettu siis kaikille ammattikorkeakouluille, että ihan alasta riippumatta. Alueellisten ja paikallisten toimijoiden kanssa on tehty paljon yhteistyötä sekä terveydenhuollon toimijoiden kanssa että varhaiskasvatuksen, koulutoimen ja, ja, sitten myös näiden kuntien ja alueiden kanssa, joista tänään sitten kuullaan esimerkiksi Seinäjoen esimerkki. Ja sitten tietysti THL sisällä ollaan pyritty tekemään tämän aiheen tiimoilta vahvasti yhteistyötä eri, eri ohjelmien ja eri yksiköiden osastojen välillä. Se, mikä tietysti tässä on kaikista merkittävintä, on se, että mitä se yhteistyö sitten käynnistää siellä kunnissa alueilla ja siellä ihmisten elämässä, siellä missä, missä ihmiset elää, tekee niitä valintoja, liikkuu ja käy kaupassa ja niin edelleen. Eli, eli mitä, mitä tapahtuu kunnissa ja alueilla. Helsinki on käynnistänyt tämän kaupunkitasoisen lihavuus lihavuuden ehkäisyohjelman nimeltään Sutjakka Study. Siinä on eri hallintoaloittain mietitty ihan muutama konkreettinen tavoite ja, ja sitten käytännön asioita, että mitä siellä aiotaan tehdä tietyllä hallinnon alalla. Tämä Sutjakka Study löytyy netistä. Seinäjoen esimerkistä kuullaan, kuullaan lisää. Etelä-Karjalassa, Orimattilassa, Kouvolassa esimerkkejä löytyy sieltä. Yhteiskunnallista vaikuttamista on pyritty tekemään kuntahaasteen avulla, eli on haastettu kunnat tekemään vähintään yksi konkreettinen terveyttä edistävä ja lihavuutta ehkäisevä teko ja raportoimaan siitä omassa hyvinvointikertomuksessaan. Järjestetty erilaisia tilaisuuksia ja aihe on ollut myös kuntavaaliteemana. Kaikki materiaalit ja julkaisut löytyy tuolta lihavuusohjelman sivulta tällä hetkellä me tehdään nyt väliraporttia siitä, että mitä ensimmäinen kausi on tuonut tullessansa. Ja, ja tuota, siinä myös sitten arvioidaan ohjelman seurantaindikaattoreiden valossa, että mitä on tapahtunut. Nämä löytyy myös sieltä nettisivuilta. Mä otin tähän kolme indikaattoria, jotka mun mielestäni sopii tähän tämän seminaarin teemaan sillä tavalla, että, että tässä, on, tässä näkyy sekä ää, vähän eroa koulutusryhmittäin, tässä näkyy eroa sukupuolen mukaan ja sitten nämä on asioita, joihin voidaan, voidaan yhteistyöllä vaikuttaa. Eli tässä on näitä limuja ja energiajuomia lähes päivittäin juovien nuorten osuus koulutusryhmittäin, kasvisten käyttö koulutusryhmittäin, sukupuolittain. Näette, että tässä on vielä paljon tekemistä, että nuoret söisivät enemmän kasviksia. Ja sitten toisaalta tämmöinen positiivinen asia, että vähän liikkuvat nuoret on, niin heidän osuus on vähentynyt. Tässä näkyy myös koulutusryhmien väliset, väliset erot, mutta tästä kuullaan lisää liikkuva koulussa. Ohjelman kärkiteemat Erkki Vartijainen tuossa jo esittelikin, eli yhteistyön tehostaminen eri toimijoiden välillä, lasten ja nuorten lihavuuden, ehkäisyn ja hoidon tehostaminen ja terveyden tasa-arvon edistäminen. Ja tämän päivän ohjelmaan on pyritty kokoamaan näiden teemojen ympärille niin, että, että, puheenvuorot käsittelee yhtä tai useampaa näistä kärkiteemoista. Mä otan tähän ihan nyt pienen esimerkin jokaisesta kärkiteemasta, tai oikeastaan tästä yhteistyöstä. Yhteistyöstä on vain tämä yksi slaidi, koska mä ajattelin, että tämä yhteistyöasia tulee jokaisessa puheenvuorossa esille. Mutta ollaan lähdetty miettimään sitä, että yhteistyötä tulee tehostaa niin monella eri tasolla, ministeriöiden välillä, kuntatasolla, hallintokuntien välillä, organisaatioissa, moniammatillista yhteistyötä, kuntien järjestöjen ja elinkeinon elämän välistä yhteistyötä ja sitten toisaalta levittää niitä vaikuttavia toimintatapoja, joita, jotka on hyväksi havaittu väestön terveyden edistämisessä ja lihavuuden ehkäisyssä. No, sitten tämä lasten ja nuorten lihavuuden ehkäisyn ja hoidon tehostaminen. Tässä on useampia tavoitteita. Ja, eli koko perheen terveellisten elintapojen edistäminen, elinympäristön kehittäminen terveyttä edistäväksi, joukkoruokailun kehittäminen, eli lasten ruokaympäristö parhaiskasvatuksessa ja kouluissa, mainonta ja markkinointi ja sitten lasten ja nuorten lihavuuden ja hoidon tehostaminen, josta kuullaan tänään erikseen esitys. Ja, ö, otin tähän tämän terveellisten elintapojen edistämisen ihan tälle ranskalaisen viivoin ja vähän esimerkkejä siitä, että, että tullaan tekemään sellainen, tai lähiaikoina julkaisemaan ö, toimeenpanosuunnitelma, jossa näitä tavoitteita aukastaan niin, että mietitään, että mikä on. Kunkikin, kunkin toimijan rooli, mitä voisi tehdä, mitä varhaiskasvatus voi tehdä, mitä valtionhallinto voi tehdä, kunnallishallinto, terveydenhuolto, järjestöt, media ja mitä sitten taas voidaan tehdä kaikki, kaikki yhdessä. Mutta minulle näytettiin äsken jo tuota minuuttilappua, että tässä alkaa aika loppumaan, niin mä menen tästä vielä eteenpäin. Haluan mainita, että uudet ruokasuositukset lapsiperheille on julkaistu tuossa viikko sitten ja, ja tuota, yksi keskeinen asia ä, koko perheen terveellisten elintapojen edistämisessä on tietysti se, että meillä on paljon hyviä suosituksia. Meillä on ruokasuosituksia, liikuntasuosituksia ja myös hoitosuosituksia, mutta aika iso kysymys ehkä on se, että miten ne saadaan paremmin sinne käytäntöön, miten ne saadaan toteutumaan. Se on tietysti koulutusorganisaatioiden tehtävä, mutta myös sitten terveydenhuollon, toisaalta sitten taas ruokasuositukset, liikuntasuositukset, koskee myös varhaiskasvatusta, kouluja ja monia muita toimijoita. Tätä tämän otin tähän vain sen vuoksi tämän slaidin, että WHO on juuri tammikuussa julkaissut lopullisen raportin tästä lasten lihavuuden ehkäisyohjelmasta, joka on siis hallitukselle tarkoitettu ohje. ja siellä on tavoitteita ja käytännön toimia, toimia asetettu ja tämä ohjelman valmistelu on muistaakseni 2014 jo käynnistynyt, että ollaan oltu tästä tietoisia ja tavoitteet ja käytännön ehdotukset on tämän ohjelman kanssa linjassa. Terveyden tasa edistämisestä Heli Hätönen puhuikin jo tuossa omassa esityksessänsä. Me tullaan tässä ohjelmassa esittämään tavoitteita ja myös sitten miettimään eri toimijoiden roolia niiden toteutumisessa. Et ehkä oikeastaan siitä en sen enempää tässä mainitse, kun aika on vähissä. Ähm, mä esitän haasteen, joka me esitettiin jo 2013 kunnille, eli te, tehkää omassa työssänne, omassa organisaatiossanne vähintään yksi. Vähintään yksi saa tehdä, tietysti monta, uusi konkreettinen väestön terveyttä edistävä ja samalla lihavuutta ehkäisevä teko yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa. Ja tästä voi myös viitata, meillä on hashtag THL haaste, hashtag lihavuus, millä voi, voi sitten laittaa twiittiä maailmalle menemään. Tässä näette meidän työryhmän, eli meillä on todella laaja asiantuntijaryhmä ollut tässä ohjelman tukena ja nyt alkaa tämä uusi toimintakausi ja uuden ryhmän nimittäminen on parhaillaan meneillä, meneillänsä. Tässä näette myös sitten uusien henkilöiden nimiä. Ja täällä on monia vanhoja ja uusia työryhmäläisiä paikalla, että kiitos kaikesta työstä ja uusille tervetuloa mukaan, mukaan tähän työryhmään. Ja THL-työryhmän näette tässä. Kiitoksia.